Mä haluan ihan ensimmäisen tässä videossa sanoa, että testos, kun mä oon pahoillani. Sä et ollut paskin, etkä jäykin. Vaan se oli Claudia. Mitäs mä avaisin tän silleen, että sä oot voittanut 5 matsia tyrmäyksellä tollasella näytöllä, minkä sä näytit. Oota. Mä kaalaan tän. Tää on käp. Toi on käppäjä. Toi on käp. Ainut miten sä oot voittanut 5 tyrmäyksellä yhtäkään matsia on se, että sä oot joko hakannut Eläkeläisiä, naisia tai lapsia. Miksi tälle äijälle on maksettu edes tästä? Miksi sä oot siellä kehässä? Miksi? Mä ymmärrän, että testousko on hyvä olla siellä, koska kaikki haluaa nähdä, kun sä saat Turpaa, niin se on win-win. Se on win-win siinä tilanteessa. Mut niinku, Claudia, sulla ei oo mitään asiaa kehää. Ja jos sä sanot oikeesti, että sulla on vittu 5 tyrmäysvoittoa, niin mä sanon, että okei, fine, mä oon Monaco-prinssi, mä oon Monaco-perillisprinssi. ihan niinku oikeesti, oon. Ihan yhtä paljon kuin sulki on. 5 tyrmäysvoittoa. Hei, shoutout 1 vs 1 fighting. Siinä oli tän vuoden paras finessi. Face to facein lisäksi.